Mitä hiuksille oikeasti pitäisi tehdä, kun on hiustenpesupäivä? Nyt mä näytän sulle vaihe vaiheelta. Ihan ekana meillä pitäisi olla tiedossa, millainen hiuspohja sulla on ja millaiset hiukset sulla on, eli mitä sun hius tarvii. Tässä tilanteessa hiuspohja on vähän kireä ja vähän kuiva ainakin talvea kohden, ja latva on erittäin käsitelty, joten me tarvitaan sinne vähän kosteuttavia tuotteita. Nyt me valittiin pehmentävä ja kosteuttava shampoo, eli ekana se hius kastellaan oikeasti märäksi, jonka jälkeen sä levität shampoon 1-2 kertaa, mieluummin 2 kertaa, jotta sieltä saadaan kaikki tuotejäämät ekalla shampoo-kiekalla pois ja tokalla kerralla se pesee sen hiuksen. Sitten pikkuinen pyyhekuivaus ja laitetaan hoitoaine. Me valittiin myöskin pehmentävä ja kosteuttava hoitoaine, jotta se latva saa tarpeeksi kosteutta. Meiltä sä saat ihanan päähieronnan, mutta tämän sä voit myös suorittaa kotona, jotta se hoitoaine saa vaikutella siellä hetken aikaa. Sitten se hoitoaine vaan huuhellaan sieltä huolellisesti pois. Ja nyt jos sulla on kuiva päänahka, erityisesti talvella päänahka saattaa kuivua, tai jos sä käytät paljon kuivashampoota, ja se kuivattaa usein tosi paljon hiuspohjaa, niin kannattaa käyttää seerumia. Se on täsmätuote hiuspohjalle, joka on tarkoitettu kuivalle tai herkälle hiuspohjalle, ja se rauhoittaa ja kosteuttaa päänahkaa saman tien. Sitten pesun jälkeen jätettävä hoitoaine ja lämpösuoja. Me käytettiin lämpösuojaa myöskin hoitoaineena, koska toi Marjanilan lämpösuoja on todella hoitava ja siihen on tosi paljon hoitavia ainesosia, joten se selvittää takut tosi hyvin. Sitten kun hoitoaine on levitetty hiukseen, niin laitetaan muotoilutuotetta. Ja nyt me valittiin Cutrinin muotosarjasta tämmönen muotoilusuihke, jota me laitettiin meidän hiukseen. Ja mitä enemmän, sitä enemmän se antaa sinne pitoa ja tuuheutta. Sitten me halutaan lukita vielä kosteushiuksia, joten me lisättiin vielä hiusöljy tonne latvaan. Sitten lopuksi erittäin tärkeä vaihe, eli föönaus. Ja minkä takia hiusten föönaus on niin tärkeää? No ensinnäkin sun hiuksesta tulee jotenkin paljon puhtaamman oloinen, ja se näyttää myöskin paljon puhtaammalta, eikä jää sellaista nihkeätä tunnetta. Ja jos sä menet nukkuu märillä hiuksilla, niin sun päänahka jää kosteeksi, jolloin voi ilmetä hiivakasvua, hilseilyä, kutinaa. Hiukset menee myös helpommin takkuun ja voi katkeilla. Ja viimeinen vaihe on tietysti viimeistely ja muotoilu, joten teet mitä haluat. Esimerkiksi käärit hiukset, suoristat hiukset tai annat olla ihan vaan sellaisenaan. Ja lopuksi me suihkastiin vielä näiden kihäroiden päälle hiuslakkaa ja siinä se.